Tänään mulla on täällä podcastissa vieraana Heini Hakalahti, body fitness kilpailija, tai itse asiassa voikin sanoa, että body fitness ammattilainen. Ja sen lisäksi olet myöskin lääkäri. Eli oliko näin, että sä oot yleislääkäri tällä hetkellä vielä? Kyllä tällä hetkellä, joo. Mutta että oliko joku erikoistumissuunnitelma? No siis tällä hetkellä mä oon ilmoittautunut niin kuin erikoistumaan sisätaudeille. Okei. Se on tämän hetken suunnitelma. Eli sisuskaluja kaivelemaan sitten. Se syy, minkä takia mä siis pyysin sut tietysti vieraaksi tähän podcastiin, on se, että mun mielestä tämä siis yhdistelmä, että se, että sä oot niin kuin body fitness kilpailija ja lajissa menestynyt, ja se, että sä oot myös lääkäri, on muista hyvin niin kuin mielenkiintoinen yhdistelmä, kun ajatellaan sitä, että kuinka paljon tämmöisessä body ja tämmöisessä niin kuin keholajien kentällä on aika paljon tämmöistä, sanotaanko, luultua tietoa ihmisen fysiologiasta ja lääketieteelliseen liittyvistä asioista ja näin päin pois, ja sä oot kuitenkin niinku ihan niinku ihminen, joka on oikeasti opiskellut näitä asioita ja samalla myöskin sitten niinku lajin piirissä, mutta ei ikään kuin mennä vielä tohon, vaan otetaan vähän niinku ikään kuin takapakkia ja lähdetään nyt oikeastaan ihan niin kuin alusta. Muakin tietysti kiinnostaa se, että miten sä oot ensinnäkin alun perin päätynyt niin kuin näihin fysiikkalajien pariin? No siis mä itse asiassa aloitin käymään salilla 11 vuotta sitten. Mä asuin silloin Tampereella. Ja mä oon herrasmies, niin mä kysyn, että minkä ikäinen sä oot? 29. No niin, joo. Hetki piti miettiä, mutta joo, näin se. Se jossain kohtaa rupeaa, se unohtuu. Joo, eli 11 vuotta sitten. Joo, silloin mä muutin just Tampereelle ja mun sisko kävi silloin siellä vähän niin kuin olevinaan salilla, terveisiä vaan, niin sitten se vei mut sinne sen kanssa. Ja ei tietenkään tiedetty yhtään, mitä se pitää tehdä, mutta siitä mä muistin, että se lähti. Et siellä eka treenit ja joo, siellä mä muistan, että se oli itse asiassa se sali siellä TTYllä, siis teknisellä yliopistolla. Siellä ei rannannut tyyliin ketään muut naisia kuin minä ja Anni Vuohjoki siellä salilla. Okei. Et siellä rennäsi ekat 4 vuotta. Sanotaanko, että sen salin, siis että sieltä on aika hyvin sitten tullut niin kuin tämä, sanotaanko, menestysprosentti niin kuin naistreenaajien suhteen. Silloin, ja missä vaiheessa tuli sellainen ajatus, että hemmetti, että mähän alan näyttää niin kovalta, että tässä voisi niin käydä lavallakin vähän hauista näyttämässä. No ei, tuollaista ajatusta ei ole tullut kyllä vieläkään, mutta siis pitkään mä olin se, että mä en todellakaan niin mene mihinkään kisoihin, vaikka mä kävin niin katsoakin kisoja. Joskus siis vuosia sitten mä olin niin jenkeissäkin, kävin katsoa kisoja, ja mä olin, että joo, että vitsi, että niin ihailin, mutta sitten oli se, että ei ole niin mun juttu, että mä pysyn vaan katsomaan puolella, mutta sitten 2012 mä muutin Kuopioon ja sitten silloin itse asiassa aloitin lääkiksessä, niin sitten mä silloin muistan, kun mä olin, että hetkinen, entä jos kävisikin kokeilemaan, kun sitä on kuitenkin niin tavallaan reenaa samaan tyyliin kuin jos olisi menossa kisoihin. Niin. Ja siinä vaiheessa siis treenaaminen oli jo niin kuin silleen totista hommaa? No siis joo, kyllä se oli aika lailla alusta asti silleen aika semmoista, että just näin, eikä melkein. No siitä se, ja mikä oli sitten sun ensimmäinen kisa? Se oli 2015 syksyllä Jyväskylässä ne SM-karsinat silloin, kun niitä oli vielä. Ne oli mun ekat kisat. No mitä sinne? No ne mä voitin. Joo. Sä oot ollut itse asiassa aika voitokas, noin niin kuin muutenkin ajattelee sun kilpailu-uraa. Mitäs kaikkea sä oot sitten ehtinyt tässä nyt voittaa? No sen jälkeen oli ne SM-kisat sinä syksynä 2015 ja silloin mä sain hopeeta. Ja olikohan siinä joku kansainvälinen kisa ehkä silloin, Nicole Wilkins, joku, en muista sijoitusta, mutta ihan hyvä sekin oli. Ja sitten joko sinä vuonna tai seuraavana tuli myös PM, josta ihan kuin olisin saanut sieltäkin niinku kakkosia, mutta en muista kumpi vuosi, mutta 2016 kisasin kanssa syksyllä ja siinä sain kanssa siis hopeeta. Ja sitten 2017 syksyllä taas, ja silloin mä sitten voitin. Silloin tuli SM-kultaa, ja eikö tullut, muistatko, että tuli overall, ja tuli sitten myöskin sitä myötä tämä Elite Pro ammattilaiskortti sitten napsahti taas. Ja sitten siinä oli vielä ne 2017 oli vielä MM-kisat. Joo.
Ja sitten siellä mä olin 8. Mikä ei sekään ole huono. Ei. Kuka sua valmentaa? No ei oikeastaan kukaan. Mä itse. Sä oot ihan niin kuin itse vetänyt. Joo. Tolleen niin kuin Utti Hietala tyyliin. No niin, se on tämmönen. Self-coach. Tätä. Niin sanoit, että sä oot 2012 aloitit lääkiksessä ja koska sä oot valmistunut sieltä? Vuosi sitten. Eli sä oot hyvin niin kuin tuore. Kyllä. Tuore. Kyllä. Mikä saa sut taas kiinnostumaan niin kuin lääketieteen opinnoista? Miksi sä haluaisit lääkäriksi? No, tää on tosi laaja kysymys, mutta siis mä muistan, että mä oon niin ihan pienestä pitää mua hirveästi kiinnostaa niin lääketiede yleisesti, mutta sitten tosiaan päädyin kuitenkin sinne TTYlle ja siellä opiskelin ja sitten mä olin ekassa niin kesätyöpaikassa teekkarina ja sitten mä muistan, kun mä mietin siellä, että kyllä mä, niin kuin, kyllä mä haluan sit kuitenkin kokeilla sitä, että jos mä pääsisinkin sisään. Ja kyllä se osittain, miksi mä sitten lähdin hakemaan, niin kyllä se osittain niin kuin liittyy tähän urheiluun. Tavallaan, että kyllä, niin kuin. Niin, että kun oli jo ikään kuin se semmoinen niin kuin oman fysiikan kautta jotenkin tullut myöskin semmoinen kehollisempi ajattelutapa. Mm, kyllä. Niin, kiinnostaa se niin kuin ihmisen fysiikka laajemminkin. Niin, jep. Mut sit ja sit tavallaan mulla oli pitkään sen ajatus, että mä haluaisin olla niin kuin urheilulääkäriä tälleen, niin kuin aikaisemmin ennen lääkistä ja silloin alussa, mutta en ole mitenkään poissulkenut sitä vieläkään, mutta se ei ole nyt se ykkösjuttu tällä hetkellä, mutta tavallaan kyllä se niinku oli yksi erittäin motivoiva tekijä siinä, että mä hain ja pääsin ja opiskelin. Niin. Onko se urheilulääkäri ajatus jäänyt pois sitten niin kuin jotenkin, niin kuin, että onko sulla tullut semmoinen, että ehkä sä et halua niin kuin yhdistää tavallaan niin kuin työtä ja harrastusta, vai minkä no takia? Joo, minkä takia? Siis on oikeastaan joo, että se on niinku yksi iso tekijä, että sille mä haluan, kaikki on niinku samaa settiä, että sitten tavallaan nyt mulla on niinku kaksi vähän erilaista, ja sitten tavallaan se urheilulääkärihommakin on sellainen, että sitä voi tehdä niinku sivuharrastuksena ja tämmöisenä, että se ei ole kuitenkaan semmoinen, niinku, tai sen ei tarvitse olla se ainut juttu, mitä sä teet. Niin kuin sanoin, niin mun mielestä on niin kuin hirveän kiinnostava asetelma tietysti niin kuin lääkärinä. Ja niin kuin sanoit, että se on niin kuin se oma treenaaminen ollut yksi syy siinä, yksi tavallaan sellainen motivaatio niin kuin lähteä niin kuin lääkäriksi opiskelemaan ja näin. Niin, mitä sä näet, että siitä on ollut sitten hyötyä sulle, niin kuin esimerkiksi kun sä sanot, että sä valmennat itseäsi, niin onko siitä niin kuin, minkälaisia koet, että siitä niin kuin lääketieteen opinnosta on, olisi ollut jotain semmoista konkreettista hyötyä ikään kuin? No kyllä mä koen, joo. Siis ihan sellaisen mä muistan niin kuin silloin, kun lääkiksessä opiskeltiin niin kuin anatomiaa tosi tarkkaan. Ja niin kuin just se, että tavallaan tällä hetkellä musta tuntuu, että jos mä en tietäisi niin kuin lihaksia, että yli mistä ne kiinnittyy ja mihin ne kiinnittyy ja mikä on niiden funktio, niin miten mä osaisin rientää? Tai niinku, ei se ole mikään absoluuttinen, mutta tavallaan tällä hetkellä tuntuu siltä, että, niin, että kyllä siitä on jotain hyötyä. Siitäkin on ollut, että osaa niinku anatomian. Ja sitten toinen hyöty, mikä tulee mieleen, niin on just se, että ei ehkä kaikkea humpuukin lähde niinku niin herkästi mukaan ja usko ihan kaikkea, mitä salilla sanotaan. Niin, mutta just tavallaan niinku noi tuommoiset lihasten kiinnityskohdat ja tavallaan se, niin ne on semmoisia tavallaan hirveän itsestäänselviä asioita, mutta ei niitä välttämättä moni niin kuin vähän pidempäänkään treenannut tule välttämättä niin kuin miettineeksi niitä ikään kuin, että mikä lihas supistuu minkäkinlaisessa liikkeessä ja kaikkea tämmöistä. Noihän on tavallaan semmoisia niin kuin hyvin perustason fysiologisia juttuja, mutta sit, kun sä ikään kuin sisäistät ne, niin se varmasti tuo todella paljon semmoista uudenlaista niin kuin ymmärrystä siitä niin kuin myöskin siitä harjoittelusta. Niin, kyllä. Ja sitten just vaikka varmaan niinku perusjutut tietää niinku kaikki treenaajat, mutta sitten just silleen, että tavallaan kyllä mä koen, että se niinku veistää vähän pidemmälle, kun tietää niinku tarkemmin. Ja sitten pystyy tavallaan myös toisinpäin, että mä muistan, kun mä opiskelin niitä juttuja, sitten kun olen kuitenkin treenannut ja kiinnostunut siitä, niin sitten tavallaan se uppoisi kuin häkäpäähän se tieto. Niin, aivan. Sitten miettii sitä itse, että joo, että hei, nyt tää on täällä ja näin tää menee. Ja niin, eli tavallaan se että opiskelee lääketiedettä, niin se auttaa sinua tulemaan lihaksikkaammaksi, mutta myöskin se, että kun on lihaksikas, niin se myöskin helpottaa ehkä sitten sitä niin kuin oppimista. Joo, ja oli sitten pakko sanoa, että kyllä siitä oli varmaan hyötyä, kun koulussa siis
anatomian tunnilla me niinku toisiltamme etittiin kaikkia rakenteita, niin oli sitten varmaan hyötyä, että löytyy ehkä niin, vähän siis, helpommin jotkut rakenteet. Niin, jokainen voi esimerkiksi sun Instagramissa käydä katsomassa, oot kyllä niinku parhaimmillaan aika vitun rapeessa kunnossa ollut niinku noilla kisadiettien lopuilla. Onko se niinku toi tommonen niinku, siis mä sanoisin, että se on niinku, varsinkin se, että ottaa huomioon, että sä oot nainen, niin se on hyvin niin kuin äärimmäisessäkin kireydessä. Toki niin kuin sä oot lavalla ehkä ihan niin kireänä ollut kuin muutamissa kuvissa, mitä sä oot laittanut just esimerkiksi niin kuin vähän ennen kisoina. Mm. On, siis onko sun niin kuin helppo päästä noin rapeeseen kuntoon? No pakko sanoa kyllä, että nyt näiden diettien kokemuksella tai näillä dieteillä, mitä mulla on ollut, niin en mä koe, että on ollut mitenkään kauheita kärsimystä tai kauheita vaikeuksia. Mut en voi sanoa tulevasta, mutta tähän mennessä on kyllä tätä ollut. Ihan. Et, niin kuin. Sä siis itse niin kuin, oot ihan suunnitellut ruokavalioissa treenissä näin, että sä et sillä tavalla niin kuin... Joo, kyllä mä sanotaanko, että kyllä mä viisaammilta otan vinkkejä, jos saan vastaan, mutta en niin kuin... Ei ole vielä viisaampaa löytynyt. On niitä löytynyt jo paljonkin, mutta ei voi kaikkea tehdä niin kuin niin. Miten sattuu. Niin. Et siinä kuitenkin vähän tarvii semmoista peilausta, mutta... Moni kiinnostaa tietysti se, että esimerkiksi totta kai nämä kalorithan kiinnostaa. Mm. Niin jos mietitään sun niin kuin kisadiettiä, vaikka jos et ollaan siinä jo aika niin kuin lähellä kisaa, niin minkälaisilla ruokamäärällä sä niin kuin pystyt porskuttelemaan vielä siinä kohtaa? No sanotaanko, siis tämä on mun mielestä jotenkin ihan huvittavaa, kun mähän syön aika paljon hiilaria aina. Muistaakseni se mun viime vuoden niin, kuin niin sanottu tyhjennysvaihe, niin sitten mulla oli ehkä 200 grammaa hiilariisiin. Sitten mun mielestä oli ihan super vähän. Mutta sitten jotkut, tämä on kuullut vähän karmeampiakin tarinoita näistä. Niitä on paljon, paljon karmeampia tarinoita. Niin. Jos 200 grammalla tyhjennetään, mä voin kuvitella, että jotkut saattaa ehkä jopa niinku tankata sillä 200 grammalla. Niin. Joo, niinpä. Mutta siis kalorit on sen niinku pari tonnia. Mm. Vähän alle menee ehkä siinä lopussa, mutta ei mitenkään. Mut se ei tosiaankaan niinku, mitään kärsimystä. Ei. Siis just sen takia... Niin kuin sen takia, mitä mä äsken sanoin, että mä en koe, että se oli, että on tarvinnut mitenkään kauheasti kärsiä tai nähdä, tai että se on ollut vaikeaa, koska just se on ehkä se yksi kriittisin tekijä, että jos varsinkin mitä on kuullut noita juttuja, millaisia diettejä voi olla, niin kyllä se voi olla ehkä vähän enemmän kärsimystä kuin mitä mulla on ollut. Mites tuommoinen niin kuin dietin aikana, niin teet sä niin kuin paljon aerobista vai onko se enemmän? En mä tee ollenkaan. Et se on vain pelkkä puntti. Joo, vaan pudaa. No, mutta sekin on todettu toimivaksi. Niin, niin siis joo, kyllä mä joskus kokeilin sitä, mutta se ei toimi. Se ei sovi mulle. Millä tavalla? Ei no, jaksa siis, vai ei kunto näytä hyvältä? Ei jaksa ja sit musta tuntuu, että ei sitä ole mitään ekstra hyötyä. Että tavallaan se on parempi, että mä en tee sitä, se kunto menee nopeammin eteenpäin, kun mä en tee. Että tavallaan siitä tulee ehkä liikaa rasitusta sitten kuitenkin. Miten sitten tavallaan noi ikään kuin kisapäivän nämä tämmöiset nesteet, suolat, systeemit, teet sä siinä niin kuin paljon minkälaista manipulaatiota ikään kuin siihen lavakuntoon? Koska kuitenkin body fitnesskin on semmoinen laji, missä sillä niin kuin, missä sitä kuntoa voidaan manipuloida, missä sillä on niin kuin merkitystä toisin kuin ehkä jotkut tämmöiset vähän niin kuin alemman entry-levelin lajit, niin missä mun mielestä niin kauheat viimeistelyt ei edes näytellä mitään roolia, mutta body fitnessissä sillähän on selkeä ihan samalla tavalla kuin bodauksessakin. Niin miten sä hoidat ne ihan viimeiset? No, mulla on toi suola ja veden kakkikkailu aika vähissä. Että mä en hirveästi niitä. Ne on menee aika niinku perusteltu, en mä niinku mitään nestettä lopeta juomasta. Väheneekö se edes? No siis kyllä mä niinku, jos mulla on seuraavan päivänä kisaa, niin en mä sit niinku, tai illalla ehkä lopettaisin veden juomisen ja sit siinä kisapäivänä en vedä ihan kauheasti, mutta kyllä mä nyt juon silleen, että en mä niinku todellakaan mitenkään nesteetöntä on niitä vikoja päiviä ja sen suolan kakkaa, en mä edes tiedä mitä ihmiset tekee, mutta mä en tiedä mitään ihmeellistä siihen. Mutta sä pidät sen periaatteessa niinku ihan sillä tavalla, niin kuin sen ruuan ja muun niin kuin tavallaan. No niin, aika lailla semmoisena on perusdietti, että se menee sille samalla kaavalla. Joo. Oot sä niin kuin tavallaan, vai oot sä niin kuin lääkärinä, niin tuleeko semmoisia ikään kuin yhteen törmäyksiä, kun tällaisessa just tosiaan fysiikkalajien maailmassa kuitenkin elää semmoisia, sanotaanko aika monenlaisia tämmöisiä hyvin niin kuin pinttyneitä semmoisia ajatuksia, että miten toimitaan ja miten asioita tehdään, jotka ei välttämättä
ole ihan linjassa sen kanssa, mikä on tämmöinen niin kuin kirjaan kirjoitettu, opittu tieto ihmisen fysiologiasta. Niin, oletko sä niin kuin törmännyt tällaisiin asioihin, tällaisiin kuin ristiriitoihin sen kanssa, esimerkiksi jos puhuu niin kuin muiden valmentajien tai kokeneiden kilpailijoiden kanssa tai näin päin pois, niin onko semmoiset tullut vastaan? No siis joo, on kyllä. Ja sitten just ehkä eniten tulee heti mieleen, että kun ihmisillä on monesti tapana olla sille, että no, koska tämä vaan toimii, niin tehdään näin. Tai niin kuin, ei ole hirveästi mitään perusteita, että miksi jotain tehdään. Mutta siis tuosta äskeisestä tulee mieleen se, kun joillekin ehkä tapana vetää hirveitä määrin esteitä siinä ennen tai viimeistelyn yhteydessä ja muuta tämmöistä, niin sitten en tiedä, onko siitä mitään näyttöä, että siitä olisi mitään hyötyä. Et se nyt on ainakin, mikä tulee mieleen. Sitten yleisesti kyllä noista dieteistäkin on kuullut niin kauhutarinoita, että kyllä niistä tulee vähän sellainen, että onkohan tässä ollut joku ajatus vai ei. Niin, siellä on kyllä joo, monenlaista tekijää ja yrittäjää on niin kuin, tuolla, niin kuin, tavallaan niin kuin valmentajakentällä, niin voisi kuvitella, että tuollaisesta niin kuin koulutetusta näkökulmasta, niin kuitenkin siis aika monestihan suurin osa, tai siis suuri osa, mutta ehkä nykyään se on enemmän, niin kuin nykyään ehkä enemmän tämmöistä niin kuin nuoremman polven valmentajat varmaan hakeekin sitä koulutusta ja oppii enemmän, mutta onhan tuolla tuo old school-osastoa, joiden tieto perustuu ikään kuin kokemukseen. Niin, kyllä. Ja sehän on tietysti ihan hyvä oppi sekin, mutta kantaa kuitenkin vain niin kuin tiettyyn pisteeseen. Niin, ja sit pahin oikeastaan se, että kun sit on niitä niin sanottuja oppia, jotka perustuu siihen kokemuksen imitointiin, joka ei mene ihan niin kuin pitää. Että yritetään niin kuin vetää se samaan linjalla kuin ne, jotka oikeasti on kokemuksen kautta hakenut sitä tietoa joku 40 vuotta, ne saattaakin niin kuin sen kokemuksen perusteella tehdä ihan fiksuja ratkaisuja, vaikka ei tietäisikään, mihin se perustuu. Mutta sitten kun tyypit lähtee kopioimaan niin kuin sitä, niin se on ehkä se, missä se menee kaikista pahiten mettään. Aivan, ja koska jos yhden ihmisen jutun kopioit itsellesi, niin se ei välttämättä toimi sulla lainkaan samalla tavalla. Niin, ja sitten jos sä tiedät, mihin se perustuu, niin mistä sä tiedät, mitä sä lähdet niin kuin muuttaa ja minkä takia. Onko tullut sellaisia selkeitä, niin kuin, taas sit, niin kuin esimerkiksi omassa tekemisessä tai muiden tekemisessä huomannut, niin selkeitä ristiriitoja sen suhteen, että just tavallaan se, että miten niin kuin asia saattaa mennä käytännössä, ja, tai sitten, että miten sä oot esimerkiksi niin kuin lukenut, että nyt näin niin kuin kirjassa opetetaan, mutta sitten niinku olisit kokemuksen kautta huomannut, niin ei se ehkä ihan meekään näin. No sanotaanko, että yksi tuollainen tulee mieleen siis lähinnä tämä, että mäkin dietillä niin kuin vedän noita tankkauksia aika tiheästi. Viime dietillä mä vedin niin kuin joka 6. päivä aika reilun tankkauksen. Okay. Niin tavallaan jos siitä laskee kalorimatiikalla, että paljonko tulee kilokaloreita viikkotasolla, niin sehän periaatteessa voisi ajatella, että se jää plussalle. Se on yksi sellainen juttu. Niin, että se energian kulutus ei sitten olekaan ihan niin, niin semmoinen niin kuin selkeä, yksinkertainen matematiikka. Niin, se on yksi semmoinen asia, mikä ei ehkä ole, tai niin kuin siis täytyy sanoa, että tämä on ehkä vähän niin kuin väärin esimerkki just tämä kisadietti. Että kyllä se niin kuin perusasiat on perusasiat ja kyllä se niin kuin normaalisti voi ajatella niin, mutta se on ehkä vähän semmoinen en osaa sitten sen enempää sanoa, mutta se on ehkä ihan mielenkiintoinen. Mites no niin kuin muutenkin, niin kaikenlaisia, itse asiassa tuossa kun toi Murtosen Juho oli mulla tuossa vieraana, me puhuttiin näistä tämmöistä erilaisista, niin kuin, vähän niin kuin, en sanoisi trendidieteistä, mutta tämmöisestä, niin kuin, se, no voisin ehkä puhua trendidieteistä, niin tämmöiset niin kuin ketogeeniset dietit ja VHH ja myöskin niin kuin tämä pätkäpaastot ja tämmöiset, niin miten sä näet? No. Esimerkiksi jos puhutaan vaikka niin kuin ketoosi, niin miten sä niin kuin näet sen tällaisesta niin kuin, jälleen kerran ihan puhtaasti lääketieteellisestä näkökulmasta? Niin, no mitenköhän mä sanoisin tätä silleen, en mä niin kuin varsinkaan itse. Ei se tarvi nätisti sanoa, niin, mitenkä joo, se voi sanoa ihan rumastikin, jos se ihan ruma sana tuleeksi. Niin, siis varsinkin tälleen niin kuin urheilijan näkökulmasta, niin en mä näe sinne oikeastaan järkeä. Siis okei, mä ymmärrän sen niin kuin hyvin lyhyenä ratkaisuna tietyssä tilanteessa, jos oot vaikka kisadietillä ja oot silleen, että et meinaa päästä kuntoon, niin vetää pari viikon ketoosi. Mut sit koska on kuullut just niitä juttuja, että jotkut tyyliin vetää koko kisadietin ketoosilla, tai sit on kuullut vielä niitä vielä pahempia esimerkkejä, jotka niin kuin elää tällä tavalla tyyliin ympäri vuoden, niin en mä näe siinä mitään järkeä. Että miksi pitäisi. Ja ehkä toi mun, kun mä äsken sanoin siitä, että kuinka paljon mulla on hiilaria dietillä, niin kertoo vähän tästä mun näkemyksestä. Kyllä. Mites sitten taas paastoamisestahan, niin kun,
puhutaan paljon, ei pelkästään niin kuin, toki siis tämä tämmöinen tämä intermittent fasting on tietysti tässä niin kuin salimaailmassa, mutta muutenkin siis laajemmassakin tämmöisessä niin kuin kansanterveydellisessä keskustelussa tämä paastoamisen mahdolliset terveysedut nousee aina silloin tällöin esiin, niin miten sä näet sä silloin oikeasti? No sanotaanko, että on sinne se hyöty, että paastoaminen aiheuttaa monesti se energiavaje ja sitä kautta sitten tiputtaa sitä painoa, niin, että varmasti niin, hyötyy. Niin, mutta jos ei puhuta painopurotuksesta, vaan esimerkiksi puhutaan tällaista, että se että niin kuin parantaa insuliiniherkkyyttä, tai myöskin, että saattaa olla, niin kuin, jos puhutaan tästä, että sillä voi olla muistaakseni niin kuin esimerkiksi vatsan niin kuin bakteerikannalle niin kuin positiivisia vaikutuksia. Niin. No noista en osaa sen tarkemmin sanoa, mutta et ihan mahdollista joo, mutta sitten toikin on niin, että mikä sit, minkälainen paasto, että kuinka pitkään sä paastoot, ja sehän ei tietenkään optimaalista, että sä koko ajan syöt. Että niin ei ole ollenkaan sitä paastoa, että kyllähän niin siitä oikeasti hyötyä tietyn ajan paastosta, mutta se, että missä vaiheessa se paasto on liian pitkä, että niin haitat on suurimmat kuin hyödyt. Mites sä niin sitten taas näet tämän tämmöiset, niin miten sitä voi sanoa, niin terveyshaitat niin tällaisessa tämän tyyppisessä urheilussa, fitnessurheilussa, niin näet sä, että siinä on niin kuin terveysriskejä? No siis joo, on. Ja, tai sikäli varsinkin, jos noita horror-diettejä, mistä mainitsin, niin ihan varmasti on terveysriskejä. Se on ihan selvä asia. Mutta sitten just sekin, että tätä voi tehdä tosi monella tavalla. Ja mä itse pyrin ainakin tekemään niin kuin vähän fiksummalla tavalla ehkä. Ja niin kuin mutta se on ihan fakta, että niinku huippu-urheilu tai kilpaurheilu ei ole koskaan terveellistä. Et mitä tahansa se teettelee tosi niinku yksipuolisesti ja niinku tosi äärimmilleen, niin ei se vaan ole terveellistä. Oletko esimerkiksi itse niinku käynyt verikokeissa niinku esimerkiksi ennen jälkeen diettiä, tai oletko niinku itse seurannut omia tämmöisiä niinku arvojas? No en hirveästi ole. Mutta ei selvästikään ainakaan niin kuin mikään dietti vetänyt mitenkään hirveän huonoa kuntoa, ei ole tullut mitään näitä tämmöisiä. No ei, enemmän. Mä just niin kuin, mulla on hyvä vointi ollut, niin se on riittänyt. Onko se ehkä siinä tulee myöskin se tavallaan se korvien väli juttukin vähän sit niin kuin mukaan myöskin sitten jollain tavalla myöskin se semmoinen, niin kuin, että kyllähän niin kuin näissä lajeissa niin kysymys on myöskin paljon semmoisesta niin kuin henkisestä niin kuin vahvuudesta, että sä niin kuin kestät toisaalta sitä rääkkiä ja sit kestät toisaalta myöskin sitä, että ei sitten sen niin kisan jälkeen rykästä sitä kuntoa saman tien sitten ihan niin kuin paskaksi. Niin, ehkä toikin, kyllä varmaan joo, mutta mun on itse niin kuin vaikea ajatella silleen. Tavallaan ehkä sekin tulee siitä, että mä oon tehnyt tätä sen verran jo pitkään, että tavallaan se on niin arkista. Niin. Mä en osaa tolleen. Tuleeko sulla kisan jälkeen? Kyllä sullakin varmaan nyt kisan jälkeen joku sen hirveä herkkusäkki odottamassa siellä. Siis itse asiassa mulla ei ole, toi on ihan hauska kysymys, mulla ei ole ikinä paitsi viime kerralla. Ei mulla ollut koskaan kisan jälkeen mitään herkkoja valmiina. Ei ole ollut. Joo. En mä kerkeä keskittyä sellaisiin, kun se on niin paljon kaikkea muuta, mihin pitää keskittyä, niin ei ole kyllä ollut. Itse asiassa silloin mä ekojen kisojen jälkeen Savon Sanomien toimittaja tuli kysyä, se oli just tällainen, joka oikein ehkä tiennyt lajusta, niin siellä kysytty yli mitään muuta kuin, että mitä mä syön kisojen jälkeen, ja sitten mä sanoin, että puuroa. Sitten se veti siitä jonkun hauskan otsikon puuroheinistä, Savon Sanomia muistan sen, mutta joo. Kyllä, niin kuin, no, ootko taas sitten niin kuin muiden kuitenkin, että sä oot työksessä kuitenkin muiden niin kuin lääkäreiden kanssa ja lääketieteen alan ammattilaisten kanssa tekemisissä, niin huomaat sä taas sit, niin kuin siellä kentällä semmosia jonkunlaisia niin kuin ennakkoluuloja tätä niin kuin fitnessurheilua kohtaan? No sanotaanko, että mä en tiedä niistä ennakkoluuloista, koska mä en puhu tästä hirveästi. Että mä oon silleen takki päälle ja nyt mä oon lääkäri. En mä puhu hirveästi. Mutta se ei niin kuin nouse esimerkiksi esiin tämmöisessä, missä ei ole tullut mitään tämmöisiä keskusteluja, missä olisi esimerkiksi kauhisteltu tämmöistä, niin kuin, että kyllä on se fitness kauheaa. No ei nyt tule ainakaan mieleen, että olisi.
Eli lääketieteellinen yhteisö ei ole huolissaan fitneksestä, näin voidaan sanoakin. Ei ehkä kerkeä olla huolissaan niin, kaikesta. Niin itse asiassa just tavallaan ehkä niin kun, vielä mua niin kun jotenkin, me mentiin tuosta vähän niin kuin nopeasti ohi siitä, mutta et mua niin kuin ehkä just kiinnostaa se, että kun sä itse kuitenkin teet sen diettis ja niin kuin koko sen kisa valmistautumisessa, niin teet sä sen, millä tavalla sä lähdet ikään kuin, niin kuin rakentamaan sitä? Ajatellaan, että esimerkiksi nyt niin kuin vaikkapa sun viimeisin, koska sä oot kisannut viime syksynä, niin kuinka pitkän dietin sä vedit siihen? Siis toikin on hauska kysymys, koska en mä tiedä, kun mä yritin katsoa mun kalenterista, että koskaan mä olisin aloittanut dettiä, en mä tiedä. Mm. Mä en koskaan laskenut viikkoja. Mm. Joskus ehkä toukokuussa tai kesäkuussa oon aloittanut ja lokakuussa ollut kisat. Mitä siitä nyt tulee? Niin, eli, mutta sä et ole niinku sillä tavalla suunnitellut niinku viikko viikolta en, eteenpäin suunnitelma, mutta sä menet niinku fiilispohjalla kuitenkin. No vähän siltä vähän, niinku, varsinkin nyt kun kysyt, niin siltä joo, vähän, joo. Ja mites taas niinku sitten treenit, niin onko ne sitten niin kuin mietit, onko sulla jonkunlainen ikään kuin kirjoitettu treeniohjelma, mitä sä odotat noudattaa, vai menet sä siinä senkin kanssa aika sillä? No niin kuin siinä mä oon vähän tarkempi, joo, että siinä mulla on, mä tarkkaan niin kuin suunnittelen etukäteen, että mitä mä teen. Mm. Tietysti välillä tekee vähän jotain muutoksia, mutta aika lailla silleen, koska musta tuntuu, että jos mulla ei olisi, niin mä tekisin joka kerta vaan ne samat kivat jutut. Ja niin kuin se menisi siihen, että sitten teet vaan sitä 3 x 10. Minkälainen jako sulla on? Nyt on tehnyt 5 jakosella. Joo. Eli mitä sä oot sen niinku jakanut? Eli yksi jalkareeni, rintahauis, sit takareidet, sit olkapajanta ja selkä. Joo. Mikä sä koet, että sulla on semmosia niinku alueita, mihin sä tällä hetkellä yrität eniten panostaa? Sulla tulee tietysti 2 jalkatreeniä sinne ainakin. Joo. No sen mä ehkä itse koin viime kisoista, että just mä haluan takareisi pakara-akselille painottaa, siksi mä otin ton 5-jakosen nytte. Mut en mä tiedä, musta tuntuu, että kaikki tarvitsee lisää lihasta. En mä saa sanoa, onko mikään enemmän jäljessä kuin kaikki yhtä paljon. Miten niin kuin kuitenkin sä oot niin kilpailet täällä Elite Pro-sarjassa, niin miten sä näet sen tason siellä noin niin kuin? No sehän on nyt aika uusi juttu, että silleen silleen mäkin mietin sitä pitkään, että otanko mä sitä korttia vai en, että oikein, että mikä juttu tää on ja mitä tästä tulee. Mut sit mä nyt päädyin sen ottaa. Ja nyt mä ne yhdet kisat on käynyt siellä viime syksynä. Ja tasohan on niin kuin, kyllä se ainakin niissä oli aika kova. Siinä ei meitä ollut ehkä kuin 8 vai 9 kisaajaa siinä. Mut onhan ne aika paljon meikäläistä isompia. Niin, sanotaanko, että ehkä näissä muissa jäsenmaissa niin ei välttämättä sitten se tosiasiallinen esimerkiksi testaus ei välttämättä ole ihan niin tiukkaa kuin Suomessa. Niin. Ja monta kertaa sä oot pissannut purkkiin? 0. 0 kertaa? Se on 1 kertaa kai. Ei. Luulisin, että ne kävis koko ajan. Että jos joku on kovassa kunnossa, niin pitää käydä katsomaan. No ei, sen takia ne tiukkaa. Niin. Koska sulla on seuraava kisa suunnitelmissa? No, täytyy miettiä, että ensi syksynä olisi seuraava mahdollisuus, mutta täytyy miettiä, että meneekö nyt syksyllä vai vasta sitten myöhemmin. Mikä kisa siellä olisi? Syksyllä olisi 2 mahdollisuutta, siis Kreikassa olisi ja Kiinassa olisi kisat. Ne on niin kuin onko siis tällä Elite Pro-kortilla sä nyt voit siis, niin kuin, mahdollistaako se nyt sen, että sä voit kisalla sit niin kuin ihan periaatteessa missä tahansa näissä tämän Elite Pro-liigan kisoissa ilman niin kuin mitään kansallisen liiton niin kuin joo, hyväksyntää joo, tai mitään tämmöistä. Eli kaikissa noissa Elite Pro-kisoissa. Joo. Niitä nyt ei tänä vuonna Suomessa ole. Joo. Mutta niitäkin ilmeisesti rupeaa olemaan aika paljon. No joo, niin kuin, on niitä, varsinkin nyt keväällä on ollut aika paljon niitä. Onko missään vaiheessa käynyt mielessä, että kenties niin kuin kävisit koittamassa siipiä sitten taas näissä IFBB Pro League Qualifier-kisoissa, mitä myöskin nykyään on paljon ympäri Eurooppaa? No ei oikeastaan. Ne on vähän mulle vielä semmoinen tuntemattomampi juttu, vaikka siis onhan, mutta tavallaan on se vähän niin kuin onko se nyt viime syksyn vai toisessa syksyn se
kun tuli tämä hässäkkä, niin sen jälkeen ehkä vasta tullut vähän niin kuin niin, siis sen jälkeen, joo, sen jälkeen ne on oikeastaan niin kuin isommin, ja tavallaan sen jälkeen se mahdollisuus on auennut myöskin niin eurooppalaisille niin kuin niin kilpailijoille, ja tokihan tässä niin kuin on paljon kaikenlaista tämmöistä vääntöä ja kääntöä, ja kaikenlaista niin kuin loan heittoa ollut hirveästi, ja siis lähinnä siis semmoisten ihmisten taholta, jotka ei niin kuin näiden järjestöjen toimintaan millään tasolla niin kuin edes liity, vaan niin siis ihan niin kuin tuolla niin kuin yleisesti käydään paljon keskustelua, mutta et kyllä mä esimerkiksi, niin kuin, no totta kai siis, jos niin kuin mietitään kehonrakennusta, niin kyllähän silloin mä niin kuin näkisin, että jos haluaa olla ammattilainen, niin se niin kuin pro-liigan ainoa vaihtoehto, mutta näissä kaikissa muissa lajeissa, niin en mä niin kuin, vaikka itsekin koen ehkä, että tavallaan se tapa, millä jossain niin kuin esimerkiksi tässäkin maassa on asioita hoidettu ja sitä myötä niin kuin tavallaan se järjestö sitoutuu niin kuin tavallaan myöskin tähän Elite Pro-hommaan, niin en niin kuin pysty sitä allekirjoittamaan, mutta että tavallaan niin kuin just muiden lajien kuin kehonrakennuksen harrastajien tai kilpailujen näkökulmasta, niin se on kuitenkin niin kuin kilpailuareenana mun mielestä ihan varteen otettava. Just niin kuin ajatellaan bodyfitnessessähän siellä on taso on tosi kova. Kyllä. Jos taas sitten verrataan niin kuin vaikka pro-liiga kehonrakennusta ja Elite Pro kehonrakennusta, niin siinähän se ero on. Niin. niin kuin huomattavasti. Siis että totakai siis niin kuin että no Sihvonen tietysti on siellä niin kuin niin. Mutta että sehän Sihvonenhan on selkeästi paras kehonrakentaja, niin, ketä siellä on. Seuraatko itse niin kuinka aktiivisesti niin kuin tietysti niin kuin oman lajissa kilpailua ja kilpailijoita ja niin kuin kilpailuja sosiaalista mediaa ja näin päin pois? No en hirveän aktiivisesti varsinkaan niin kuin mitään amatöörikisoja tai muuta. Enemmän nytkin esimerkiksi niitä Arnoldeja seurasi ja niin kuin tämmöisiä, mitä voi, että on tarpeeksi kaukana, niin sitten pystyy olemaan, että wow. Niin, silloin siitä tulee semmoinen. Mutta sekään ei ole ihan sekään mahdotonta siellä jonain päivänä olla. niin. Onko sinulla jotain semmoisia niin kuin esikuvia tommosia, niin kuin lajin sisältä? No, on tavallaan se aika paljonkin, siis lähinnä just kaikki noin, tai seuraankin siis paljon noita pro-kisaajia, ihan figure pro-kisaajia. Kyllä siellä on niin kuin hienoa fysiikkaa, mitä voi seurata ja ihailla. Ja mä oon tosi huono muistaa nimiä, mutta siis kuka nytkin voitti nämä Arnoldit, niin... Joo, mäkään muistan sen nimen. Joo, en mäkään, mä näin sen, näin kuvat, siellä ei ole kyllä yhtään huonoa siellä lineupissa, että kyllä niitä voi kaikki ihan yhtä lailla ihailla. Se on kyllä kova taso. Ja siinä puhutaan kyllä sitten tietysti niin kuin lihasmäärällisesti kyllä aika... Niin, kyllä ne on aika jäätäviä. aika moisista. Sä kuitenkin, kun oot menestynyt kilpailija, niin tuleeko sulle, niin kun pyydetään, että niin, siis pyydetäänkö sulta valmennuksia? Ei. Ei? Mä itse asiassa mietin tätä, tämä on ihan mielenkiintoinen. Ei, nykyään multa pyydetään enemmän niitä lääkäripalveluja. Niin. ei kyllä enää. Siis aikaisemmin joo, mutta tämä on ihan niin kuin mielenkiintoinen juttu, koska mä mietin tätä, että aikaisemmin just ihmiset aina pyysi, että tekisitkö vaikka niin kuin reeniohjelman tai ruokavalion tai jotain, mutta ei ole enää tullut kyselyä. Vaikka niin, en ole siis tehnyt aikaisemminkaan, mutta niin kuin, en tiedä, mistä johtuu. Niin. Jengit tulee enemmänkin, että voitko kirjoittaa reseptin. Niin, jep. Myös salikassa, se pitää olla reseptiviikko mukana. Kyllä. Pientä tätä. Niin, tavallaan... Tuosta niin kun jotenkin mua tietysti kiinnostaa myöskin lääkärinäkökulmasta ja tuosta niin kun lääketieteellisestä opetuksesta myöskin, että kiinnostaa, että käydäänkö siellä niin kun esimerkiksi tällaiseen niin kun, esimerkiksi niin kun urheiludopingiin liittyviä asioita niin kun läpi millään tavalla. Onko niillä niin kun tollaisessa lääkäriopinnoissa mitään sijaa? No, jossain sivulauseessa mainitaan kyllä jo, ja kyllä niin kun perus semmoiset tietysti käydään, että mitä niin kun, kyllähän niitä tulee vastaan ja niihin liittyviä haittoja tulee vastaan, että kyllä ne niin kun perusjutut pitää tietää tavallaan. Törmäätkö niin kun työssäsi esimerkiksi dopingin käytön? Niin kun? No sanotaanko, että jopa minun lyhyellä uralla on tullut vastaan, että joo. Mutta itse asiassa nyt ihan mielenkiintoinen Tampereen lääkäripäivät, niin siellä on tästä aiheesta. Olen menossa kuuntelemaan.
Okei. Kuka siellä on pitämässä? Siellä on montakin eri pitäjä. Yksi on Juha Hulmi. Okei. Joo. Mut se on, koska se on tavallaan semmoinen maailma, mikä niinku vaan niinku niin väistämättä liittyy myöskin. Niin, kyllä, ihan ehdottomasti niinku, kaikkeen urheiluun liittyy. Kaikkeen, niinku vaikka olisikin kuinka testattua urheilua, niin se silti niin. aina siellä niinku pyörii mukana, niin kuin esimerkiksi MM-kisastakin niinku nähtiin. Just niin. taas oli helvetinmoiset doping-skandaalit ja näin, että se vaan jotenkin... Niinku... Ei, kyllä se vaan niinku kuuluu valitettavasti asiaan. Tosiaan, kun tuossa alussa puhuit siitä, niin sä oot 11 vuotta käynyt tosiaan niin kuin salilla, ja aluksi tietysti niin kuin jokainen meistä, kun menee salille, niin sieltä vähän tehdään, mitä sattuu, onko jotain sellaisia asioita, tai siis jos sä mietit sun treeniuraa niin kuin pidemmältäkin jänteeltä, niin onko siellä jotain sellaisia asioita, mitä sä niin kuin oot joskus sit niin kuin myöhemmin miettinyt, että ei vitsi, kun mä olisin tavallaan tajunnut tehdä tonkin alusta asti eri tavalla, tai koet sä, että sulla on siellä, että sä oot tehnyt jotain semmosia niin kuin virheitä? No siis totta kai oon tehnyt virheitä, ja aina jälkeenpäin voi miettiä, että olisinpa tuonkin tiennyt, niin olisin ollut fiksumpi, mutta ei semmosia mitään niin graaveja, että kauheasti harmittaisi. Ja tavallaan mä koen, että mä oon ihan tyytyväinen, että mä oon itse oppinut tavallaan, ja sit virheistäkin oppii. Ja siitä mä oon ihan tyytyväinen, että tosiaan, kun se sisko vei sinne salille silloin ja tehtiin vähän loitontajia ja lähentäjiä alkuun, niin että se jakso on... Niitä ei pidä vähäksyä. Ei, mutta tietenkin se niinku jäi aika lyhyeksi se jakso. Sitten yksi tyyppi silloin sieltä salilta, hän oli siis voimailija taustalta, niin hän opetti mut kyykkäämään, penkkaamaan ja vetämään maasta. Niin se oli mun mielestä aika hyvä siihen alkuun. Tämä mä tein niinku tyyliin heti... niitä silloin alkuun, ja niiden pohjalta niinku tosi pitkään sen alkuvuodet tai ekat vuodet, ja aika lailla niinku semmoista voimailutyylistäkin, mutta mä koen, että se oli aika hyväkin, että lähti niistä perusjutuista, eikä just jatkanut niitä loitontoja reenejä. Niin, ja siis tavallaan varmaan siinä on joku tavallaan perä, totta kai siis tietysti niinku genetiikkakin on niinku, mukana, mutta kyllähän sulla on semmoinen... Niinku, hyvin semmoinen, sun lihas on semmoista tosi niin kuin, semmoista, miksi sitä sanotaan, semmoista niin kuin kivisen tai semmoisen tosi semmoista niin kuin sitkeän ja semmoista niin kuin tiheä on se sana, mitä mä niin kuin tiheän näköistä lihasta, joka tietysti tulee niin kuin pitkällä treenaamisella, mutta selvästikin myöskin, että siellä on, niin kuin, on sitä romua vähän niin kuin heiluteltu. Niin, siis joo, kyllä, ja varsinkin just mä uskon, että se niin kuin treenivuodet ratkaisee siinä, että sä vaan pystyt, jos sä 3 vuotta reenaat täysiikin, niin että sä vaan... Tai okei, sä saat lihasta, mutta se on erinäköistä. Että se ei ole just niin tiiviin näköistä. Niin kuin aina puhuttiin, verrattiin vaikka Dorian Yatesia, ja oliko esimerkiksi jotain tämmöinen vaikka Sean Reita tai näitä, niin kuin, että tavallaan, että kuinka se niiden lihas oli hirveän erinäköistä, koska se niiden treenityyli oli myöskin hyvin erilainen. Että tavallaan joku Yateskin, joka liikutti aivan järkyttäviä romuita, ja sit monet muut ehkä sen ajan ammattilaiset, jotka ei välttämättä liikuttanut niin isoja rautoja, jolloin se lihas oli semmoista niin kuin ilma, pyöreää, mutta ilma vaan. mä en oikein siis tiedä, että onko tolle niin kuin väitteelle sit loppujen lopuksi mitään tieteellistä pohjaa. No on sillä ainakin pohja, että niin kuin lihassolut kyllä tiivistyy. En osaa tuosta sen tarkemmin sanoa, mutta siltä perusteelta voisin kuvitella, että kyllä on. Ja sitten just kyllä niin kuin silmä sanoo, että kyllä siinä joku perusta on. Niin. Että kyllähän se niin kuin lavaltakin näkee, että ketkä on reenannut pitkään, että ketkä on hyvän näköisiä, mutta reenannut vähän aikaa. Kyllä sen näkee. Niin, kyllä se varmasti, niin kuin sanoit, se genetiikka tulee siinä jossain määrin, mutta varmasti se kyllä se niin kuin ne vuodet vaan niin kuin näkyy siinä lihassa sitten jotenkin. Niin, niin kuin, kyllä. Joko niin kuin koko pyöreytenä tai kivisyytenä tai jotenkin. Niin, jotenkin sieltä. Mutta siis jotenkin vaan niin kuin, jotenkin jää niin kuin selvästikin tässä nyt jotenkin niin kuin äimistelemään niin kuin jotenkin sen aina sen äärelle, että joku on niin kuin alusta asti ikään kuin pystynyt itsensä valmentamaan, ja vaikka toki sanotaan, että olet niin kuin fiksumpien kanssa, niin kuin, mutta kuitenkin niin kuin se on kuitenkin hirveän harvinaista tässä niin kuin kentässä, niin. Että ei olisi ikinä ketään coachia, semmoista niin. varsinaista valmentajaa ollut. No, mutta se on ehkä, kun mä just aloitin silleen, niin kuin, että
opiskelin pakkotoistoa ja muuta vastaavaa, luin kyllä ihan fiksumpiakin lähteitä sarjaa, mutta niin kuin, tavallaan, että mä lähdin siitä ja sitten mä just lähdin silleen, että no mäpäs kokeilen vähän tätä diettaamista ja sitten tota, että tavallaan oli tehnyt sitä jo niin kuin vuosia sille itse ja niin kuin kokeillut itsellään kaikkia, kokeillut sitä, että tehdään aerobista ja kokeillut sitä, että vähennetään hiilareita ja nostetaan ja niin kuin kaikkea kokeillut, niin sitten tavallaan mä koen, että mulla on enemmän tietoa siitä, mikä toimii mulla, kun et just joku toinen tulee vaan sanoa, että joo, vedä ketoosi. Sanoit, että no niin. Niin. Niin tavallaan se, sekin ehkä semmoinen, että enemmän ehkä treenipuolelle sitten niinku helpommin ottaakin niitä vinkkejä vastaan, mutta toi niinku diettipuoli varsinkin, niin koska mulla on itsellä siitä paljon enemmän kokemusta tavallaan mun kohdalla just. Niin lähinnä siinä just, kun monella tulee se, kun se kypärä rupeaa niinku ikään kuin pettää sen loppuvaiheessa, että aletaan niin tavallaan tekemään niinku hätäisiä, tai liian radikaaleja ratkaisuja tai liian nopeita ratkaisuja suuntaan tai toiseen, koska ikään kuin se oma pää ja se, mitä sä peilistä näet, niin rupeaa tosi monesti ihmisellä falskaamaan. Silloin monet tarvii siihen viereen se jonkun, joka sanoo, että mikä se niin, kuin niin sanottu totuus niin on. Kyllä, kyllä. Mutta sulla selvästikin niin kuin on toi, niin kuin kaikesta tästä päätellä, niin toi kotelo-osasto kuitenkin hyvin kunnossa. No joo, mutta kyllä, tota, kyllä mä tuossa dietillä toki niin kuin pyydän fiksumpien arviota kunnosta aina, että en mä siihen omaan silmään luota, vaikka tavallaan kyllä se niin kuin nyt jo suunnilleen tietää, että milloin ei ole kunnossa. Niin. Ainakaan, että en ole ainakaan kunnossa, sen tietää. Se tietää viimeistään sitten, kun nyt ruvetaan sijoituksiin huutelemaan. Niin. Ketä on semmoisia hahmoja, kenen sä niin kuin tukeudut? No mä en viitti näitä ehkä sanoa nyt, mutta näitä on useampia fiksumpia. Käytä jotain salaisuuksia täytyy säilyttää, muuten silloin kohta kaikki likat jonossa sitten samoin tyypeillä hakemassa vinkkiä, että jossakin, kun ainahan pitää olla se niin kuin, tavallaan ihmistähän haluaa, että aina ikään kuin tietää sen, että jos joku on hyvä, joku on niin kuin tosi hyvän näköinen, niin kuin, tai hyvä missä tahansa, niin haluaa jotenkin tietää sen, että mikä se on se salaisuus, niin mikä se on se niin kuin jekki. Mikä niin, se on se, mikä on se kikka, mitä sä voit näyttää niin kuin noin hyvältä? Niin, ja sitten on mun mielestä niin hauska, kun ihmiset ajattelee tolleen monesti, että niin kuin, mikä on se juttu, että mitä sä teet? Ja sitten mä ajattelen, että no, tämä vastaus on tosi tylsä, että mä käyn salilla ja mä syön ihan tavallista ruokaa. Tai niin kuin, eihän se ole mitenkään sellainen vastaus, mitä ihmiset haluaisi kuulla. Ei. Se on niin kuin just se päinvastainen. Ne haluaa, että se on joku jännä tämmöinen viimeisen viikon tai jonkun tietyn aikavälin ehkä radikaalejakin jonkunlaisia manipulaatioita tai jotain erikoista treenityyliä tai joku niin kuin ihme lääke, mitä ei ole kukaan muu tajunnut. Tai siis joku, aina niin kuin joku tämmöinen. Niin. Se on hirveän tylsä vastaus, että no tavallaan se niin kuin paras tapa päästä kuntoon on ikään kuin tehdä sitä duunia niin kuin jatkuvasti, niin että sä pääset kuntoon. Niin, jep. Se on tylsä vastaus, mutta valitettavasti ei ole oikein tätä onnea. Periaatteessa säkin pyrit niin kuin varmastikin olemaan aika niin kuin lava valmis jo hyvissä ajoin ennen kisapäivää. No joo, kyllä mä oon vähän sellainen, että mä otan siihen mieluummin vähän reilusti aikaa, kuin sit silleen, että nyt on viikko aikaa ja nyt vielä pitää saada näin ja näin paljon pois. Et mieluummin vähän liikaa mun kohdalla tai itse, mutta sekin on ehkä sitä, että sit se on mulle vähemmän stressaavaa, kun mulla on reilummin aikaa. En tiedä, onko jollekin voi toimia toinen tyyli, että vetää nopeammin, mutta mä ehkä pidän siitä. Ja se on, mä koen, että se on mulle myöskin sen takia hyvä, että sit ei tarvitse myöskään vetää niin kireätä sitä diettiä. Niin sä sanot, että oikein tiedät, kuinka pitkä sun tietyt on ollut, mutta me ei puhuta siis kuitenkaan mistään ihan 8 viikon vedosta, että ne on enemmänkin, niin, ne on pidempiä. Siis on joo, kyllä mä silloin niinku joskus niinku 15 tai 4-20 viikosta. No niin, mitä sitten tulee lokakuusta sinne touko-kesäkuun about, mä luulen, että mä oon silloin aloittanut. No tuleehan siinä niin, on niinku se useampi kuukausi, niin kuin touko, kesä, heinä, elo, niin kuin syys. Niin. Olet melkein puoli vuotta niin sanotusti niin kuin dietillä. Niin. Lokakuun puolella väliin. Mutta se just on sit se, että sit ei tarvitse vetää niin, niin kuin rajuu diettiä. Niin sä pystyt pitämään ne niin kuin tankkaukset siellä niin kuin niin mukana. Minkälaisista niistä tankkauksista puhutaan silloin, että sitten syödään niin kuin oikeasti myöskin jotain niin kuin niin sanottua skeidaa, vai pidätkö sä sen niin kuin ruoan niin kuin koko ajan niin sanotusti kliininä? No
Tuokin on vähän määritelmäkysymys, että mikä on sitten kliiniä, mutta no, mutta riisi, kana, puuro, no, tämmönen. Aika paljon sitä, joo. Kyllä mä niinku dietillä on silleen. Mutta kyllä mä sinne jotain pientä saa, mutta ei mitenkään silleen, että mä jotain mättöä vetäisin. Että aika silleen voi sanoa, että puhdasta. Niin, että se tankkauskin on sitten sitä periaatteessa samaa ruokaa, mutta vain enemmän. Niin, jep, kyllä. No, mutta sehän on se plamalan paras niin, tapa. Niin. Se on jälleen se tylsin. Niin. Niin, kun aina on myöskin näet, kun on näitä tiettyjä niin kuin valmentajia, joita että ennen kisaa vedetään vaikka sen edellisenä iltana se McDonald's-ateria. Joo. Tai tämmöinen. Niin mä oon monesti miettinyt, että onko toi niin kuin oikeasti, niin kuin, että okei, joo, mä ymmärrän, siitä tulee niin kuin sitä suolaa ja tämmöistä, mutta suolaahan sä saat purkistakin. Niin, jep. Niin kun hiilareita sä saat siitä samasta ruoasta, mitä on sen koko dietin. Niin. Että onko se, niin kun, onko se Big Mac-ateria oikeasti niin kun joku maaginen tekijä? Niin. Sisältääkö se Big Mac-kastikin maagisen ainesosan? Vai onko se vaan niin kun sen, onko se myöskin semmoinen niin kun stressitasoja laskeva tekijä sit monille ihmisille ehkä? Niin, musta tuntuu, että mulla itsellä se on varmaan stressitasoja nostava, kun tekisi jotain niin poikkeavaa. Tavallaan, että miksei vedä niitä samoin. Niin. Tai no okei, sekin on taas vähän tyylisää, mutta... Niin, mutta sä et ole selvästikään sellainen, niin kuin, sä et ole selvästikään sellainen fitness-herkkuperse, enkä tarkoita nyt siis niin kuin persettä sinänsä, vaan semmoinen, niin kuin kuitenkin aika monet tämänkin lajin perse, sellaisia ihmisiä on semmoisia vähän niin kuin, että toisaalta niin kuin tykätään syödä siististi ja treenata kovaa, mutta sitten myöskin on se hirveä pakonomainen tarve sit silloin tällöin vetää sitä pullaa ja herkkua. Se, kyllähän se on niinku nähtävissä tosi vahvasti koko tässä niinku kulttuurissa ja koko tässä skenessä se semmoinen omituinen niinku syömishäiriöinen niinku ajattelu siitä, niin, että toisaalta niinku vedetään sillä saatanaan kuivalla kanalla ja parsakaalilla ja sitten niinku tempastaa niinku yhtenä päivänä viikossa 5 pullaa vaan suoraan niinku huiviin. Niin, kyllä. Kyllä se liittyy tähän, mutta kyllä mäkin teen sitä varsinkin niin kuin ton dietin jälkeen, niin kyllä todellakin kuuluu asiaan. Ja siitä mun mielestä saa nauttia silloin, kyllä, mutta niin kuin, ja ennen jälkeen dieti, mutta se väli ei sitten olekaan niin ihmeellistä. Niin, silloin mennään vaan. Niin. Niin. Mutta niin siis tavallaan näet sä niin kuin tätä tämmöistä, tämähän on yksi tämmöinen, kauhistelua, että nimenomaan tätä syömishäiriökäyttäytyminen muutenkin, mitä halutaan hirveästi liittää tähän lajiin ja harrastukseen, niin. Näet sä sitä itse? No, kyllä mun täytyy sanoa, että joo, kyllä sitä tulee vastaan valitettavasti, mutta kyllä sitä tulee vastaan ihan mistahansa muussakin urheilulajissa ja sitten myös ihan, vaikkei liittyisikään mihinkään urheilulajiin, niin kyllä sitä tulee vastaan muutenkin. Niin mä oon ajatellut, että kyllähän tämän fitness-boomin on pakko niin kuin olla jollakin tavalla niin kuin laajemmassa mielessä niin kuin kuitenkin positiivinen kansanterveydellinen ilmiö. Niin, kyllä mä ajattelisin kanssa niin. Et kuinka paljon se tuo ihmisiä niin kuin saliharrastuksen pariin niin on tuonut ja tavallaan semmoinen myöskin se, että laajemmassa kulttuurillisessa mielessä semmoinen niin kuin naisihanne shiftautuu pois semmoisesta niin kuin 2000-luvun taitteen tämmöisestä Kate Moss niin kuin narkkari niin kuin huippumallin luukista tämmöisen fitness mallin luukki, joka toki sekin on niin kuin epärealistinen photoshopattu ja ei niin kuin mut silti mä väitän, että se on terveempi niin, no, palvoa niin kuin lihaksikkuutta kuin vaan semmoista niin kuin absoluuttisen sairaaloista niin kuin laihuutta. Niin, kyllä. Ja toki ihan mielenkiintoinen, kun silloin just 10 vuotta sitten, tähän oli ihan eri meininki, silloin kun mä sanoin, että mä käyn salilla, niin kaikki oli silleen, what? Niin kuin, eihän, ei silloin, ei se ollut, kaikki oli niin kuin tosi hämmästyneitä siitä tavallaan, tai just jos nainen kävi sillä, eikä sillä nyt käynyt ketään muuta kuin minä se Anni, mutta niin kuin, eihän se nykyään se olisi enemmän outoa, jos sä sanoit, että sä et käy, sillä, että ai mikset? Mikä, niin. Se on, miksi et sä käy edes vähän niin kuin buutia pumppaamassa? Niin, mutta se on ollut jännä, just nimenomaan jännä tavallaan tämmöinen niin kuin kehitys tavallaan, että kuinka vielä 10 vuotta sitten se ensimmäinen niin kuin ajatus, että jos nainen menikin salille, niin oli sitten, että no ainakaan mä en tee isolla painolla, ettei mulle tule isot lihakset. Joo, jep. Ja sitten mä muistan niitä hauskimpia kommentteja, että
kuinka haluanko mä näyttää mieheltä tai muuta, niin ei ehkä enää ole ihan tullut, mutta niin kuin, kyllä silloin ihmisillä oli ehkä väärinlainen käsitys. Mm. Niin, tuossa body fitness on siinä mielessä niin kuin sillä tavalla näppärä laji, että tavallaan, että sä pystyt yhtä aikaa niin kuin kyllä saada kehos näyttämään niin kuin hyvinkin äärimmäiseltä siinä vaiheessa, kun ne vaatteet on niin kuin pois. Mm-hmm. Mutta samaan aikaan sä voit vetää normaali vaatteet päälle ja sen lekuritakin päälle. Ja no ei kukaan tiedä se, mitään. Se ei niin kuin näy siis sillä tavalla. Sä et ole kuitenkaan sekä näyttä rakenteelta semmoinen niin kuin skrode. Siis silleen, vaikka se on tavallaan semmoinen naisesta, että nainen näyttäisi niin kuin lihaksikkaalta vaatteet päällä, niin se vaatii oikeasti aika helvetin massa. Mutta onhan se tietyllä tavalla varmasti, niin kuin, vai koet sä sen, että se on edelleenkin vähän yhteiskunnassa jotenkin se naisen lihaksi, kun nainen alkaa yrittää ylittää sitä semmoista niin kuin, sanotaanko, keskimääräistä lihaksikkuuden tasoa, niin kuin säkin oot kuitenkin niin kuin menestynyt kilpailija, niin voidaan sanoa, että sulla sitä pikkuhiljaa lihaksen tynkää silloin. Onko se vähän semmoinen, herättääkö se vielä semmoisia reaktioita? No kyllä herättää, joo. Kyllä, mutta ei enää niin silleen niin kuin kauhistellen niin kuin ennen. Mm. Musta ainakin tuntuu, että ennen niin kuin musta tuntuu, että kauhisteltiin jopa sitä, että sä sanot, että sä käyt salilla. Mm. Silloin piettii, että se on niin kuin miesten juttu. Mm. Ja varmaan siis noin 10 vuotta nyt on lyhyt aika, mutta vielä sitä ennen, jos miettii, niin sitä ennen varsinkinhan se oli näin. Mm. Mutta sitä suurempi kunnioitus kaikille, niin kuin ajatellaan niin kuin 90-luvulla, ja sitä ennen jo, on ollut niin kuin naiskehonrakentaja. Mä olen niin kuin ajatellut, että naiskehonrakennus on hyvin äärimmäinen semmoinen niin kuin fuck you. Mm. Se on siinä, kun sä niin kuin oot nainen, joka on semmoisissa niin kuin oikeasti turboahdetuissa kehonrakentajan massoissa, sä oot todella niin kuin outcast. Mm. Todella ulkopuolella niin kuin semmoisesta valtavirrasta. Ja se on todella mun mielestä niin kuin raju ja niin kunnioitettava päätös ikään kuin mennä siihen pisteeseen. Vaikka siis, ja mä en puhu, että onko se esteettisesti niin kuin miellyttävä vai ei. Mun mielestä sillä ei ole mitään merkitystä. Mm. Siis niin kuin, että jos joku vaan haluaa elää elämänsä jollain tavalla, niin eihän se niin kuin mulle kuulu, miltä se niin kuin näyttää. Mm. Ja toi muutenkin, toi esteettisyysjuttu, kun tähän lajiin just liitetään se, että tämä on niinku ulkonäkökeskeistä ja että esteettisyys on hyvin niinku vahvasti tässä, mutta just toi, että jos vaikka miettii just naiskehonrakentajia tai jos mietin vaikka itteenikin, niin kuinka moni niinku tekee sitä, että se oli niinku se esteettisyyden vuoksi, niin vähän epäilen. Niin. Mä luulen, että se on usein se on se niinku se ikään kuin se, mikä sut suosin sen salille. Se voi olla, joo. Esimerkiksi kyllä mä mietin, että kun mä oon mennyt salille, niin mä oon, että vittu, mä en halua olla niin kuin tämmönen 113-kiloinen kokispullo enää. Niin kuin. No nyt mä oon 120-kiloinen kokispullo. Ei se nyt ihan maaliin mennyt. Mutta siis niin kuin, että se on usein se niin kuin, ikään kuin se ensimmäinen motivaattori. Kyllä. Mutta kyllä. Tavallaan just se, että jos sä jatkat sitä vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen, ja sit jos varsinkin sun tavoite on sellainen, kun missä mainitsit näitä oikein jäätäviä naiskehonrakentajia, niin se ei ehkä ole enää se esteettisyys, se niin kuin, miksi sitä tehdään. Niin, no mikä sulla on? Miksi sä teet sitä? No sen takia, että se on kivaa. Siis sen takia, että se on kivaa. Pakko sanoa näin. Elikkä siinä on, niin kuin kaikilla, jotka tälle lajille omistautuu, niin se kysymys ei ole siitä lopputuloksesta, vaan siitä prosessista. Niin, kyllä. Ja sitten mä en koe, että mä treenaan sen takia, että mä tavoittelisin jotain niin kuin kaunista ulkonäköä vaikka. Tai oikeastaan mä koen, että se mitä mä tavallaan tavoittelen treenille, eli lihasmassaa, niin mä en koe, että se on se kaikista ehkä esteettisin. Niin kuin jos näin miettii. Mm. Ja myöskään se, että mikä on niin kuin ikinä tavallaan se loppu. Eihän tässä lajissa ole semmoista niin loppu. Niin, nimenomaan. Sehän tässä kiehtookin. Että tavallaan, että joo, se kisa on, se on niin kuin etappi. Niin. Mutta sehän ainahan sä niin kuin jatkat ja jatkat niin. Ja jatkat. Niin. Mutta toi on aika jännä, jos sä sanoit, että sun mielestä niin kuin, liha, että se
Koetko siis, että sä olisit itse esteettisempi, jos olisit vähemmän lihaksikas? No en, mulla nyt ei ole lihasta, niin en koe, mutta siis jos miettii, tai siis vaikka niin ajattelin just näitä naiskehonrakentajia, mä niin ajattelen niistä, että wow, että tosi niin kuin niin, hienoa, mutta tavallaan niin, mä en ajattele välttämättä, että se on niin kaikista kauneinta. Niin. Että se on niin kuin vähän eri asia, että tavallaan mitä nyt sitten kukin tavoittelee, mutta kauneus niin kuin voi olla monella tavalla, ja niin, tavallaan en mä tiedä. Niin, ja siis tavallaan kyllähän aina niin kuin puhutaan siitä, että just tavallaan siitä, että just tästä, että kun miksi esimerkiksi mies alkaa käydä, mies alkaa käydä salilla, se haluaa näyttää paremmalta. Niin. Mutta sitten kun sä meet sinne semmoisiin niin kuin pro-kehonrakentajan massoihin, niin siis kyllähän me tullaan tähän tämmöiseen niin kuin puheeseen myöskin, että usein tätä olisi ehkä mielenkiintoista niin kuin jollain tavalla ehkä sit, niin kuin, tai varmaan saattaa olla ehkä tutkittukin, mutta että tämmöinen yleinen niin kuin puhetapa on se, että niin esimerkiksi naiset ei koe semmoisia niin kuin pro-tason lihaksia enää niin kuin viehättäviä. Niin, sitä myös tarkoitan, että tavallaan toi mies esimerkki on ehkä vähän tämmöinen konkreettisempi, että just niin kuin varmaan yleisesti naiset enemmän tykkää sellaista vähän vähemmän övereistä. Niin, mutta veikkasin kuitenkin, että kuitenkin keskimäärin varmasti on enemmän naisia, jotka tykkää myöskin överilihaksikkaista miehistä, kuin että on miehiä, jotka tykkää överilihaksikkaista naisista. Niin, no se voi olla hyvinkin totta. Toki sitten taas toisaalta niin kuin se miesryhmä, joka tykkää överilihaksikkaista naisista, onkin sitten varmaan aika innokasta. Ja sitten siinä tavallaan siinä varsinkin niin kuin naiskehon rakennuksessa on myöskin kaikenlaisia näitä erilaisia lieveilmiöitä niin, tällaisesta niin kuin maksullisesta kaikenlaisesta toiminnasta, mikä enkä ketään niin kuin kritisoi, enkä sillä tavalla, jokaisen täytyy penninsä tehdä. Kaikki meistä ei pääse lääkikseen. ehkä vielä siitä, että onko missään vaiheessa ikään kuin se, kun sä oot opiskelit ja nyt sä oot töissä, niin kuitenkin ajatellaan, että se lääkärissäkin opiskeleminen ja se itse työkin, niin eihän se nyt ole kuitenkaan mitään maailman niin kuin helpointa hommaa. Niin, sä oot kuitenkin aina pystynyt niin kuin täysipainoisesti mahduttamaan niin kuin myöskin treenaamisen ja kaiken muunkin niin kuin elämän ikään kuin sulauttamaan yhteen. Että se ei oikein, niin kuin, ei ole tullut niin kuin ongelma. No joo, siis silloin opiskeluaikaan tuosta kyseltiin, että miten sä pystyt niin kuin opiskelemaan ja treenaa. Musta se on niin kuin varsinkin nyt tuntuu niin, että miten ei olisi pystynyt. Että ei se, vaikka se opiskelu on niin kuin varmaan jollain tavalla ihan rankkaakin, mutta niin kuin ei, siis jos et sä pysty mahduttaa treenejä, jos sä haluat ne mahduttaa, niin musta se tuntuu hassulta. Tai että kyllä se opiskeluun pystyy tosi hyvin soveltaa treenit. Todella hyvin. Enemmän musta tuntuu, että vaikeampaa on niin kuin nyt, kun on töissä. Että tavallaan se, kyllä musta tuntuu, että se työ niin kuin kuormittaa paljon enemmän kuin se opiskelu. Mutta kyllä se onnistuu. Se on tahtotilasta. Ainahan on tekosyitä toki. Niin, ja sitten on se niin, että aika on niin kuin rajallinen määrä, että se voi kaikkeen panostaa. Jostain on tingittävä, niin, mutta treeneistä ei. Hei! Eiköhän me pistetä tämä tältä erää poikki. Erittäin paljon kiitoksia, että pääsit vieraksi. Kiitos.